tultiin tänne ravintolaan syömään ja tässä näette nyt spagetti bolognese, minkä mä otin. Kuvassa näyttää ihan hyvän kokoiselta, erittäin maukkaalta, 6,75, ihan silleen perushinta. Tässä on sitten se, miltä se todellisuudessa näyttää. Käteni kokoon verrattuna ei mikään liian iso ateria oo. Otin sitten tossa tommosen vedenkin. Käteni kokoon verrattuna nähden taas, ei mikään hirveen iso vesi ja silläkin hintaa 1,10. Aletaan vähän pohtimaan. 8 euroa 10 senttiä. Aika paska diili. Paljon Pekka meinaa antaa tippiä sitten tälle tarjoilijalle, että joka on kumminkin niin ystävällinen ja toi tämmösen hyvän herkullisen aterian sun nokan eteen. Niin. Kyllä mä aion sinne tippiä antaa, ei se sen vika, että on paska ravintola. Joo, ei se kyllä oo, mut kannattiks tukea kumminkaan tämmösiä paskoja ravintoloita sitten? Ei, mä tuen duunia tekevää ihmistä. Se on hyvä, että sulla on tämmönen herrasmiehen asenne. Pitää jälkeen sanoisin, että kaveri maksaisi penni hyrrää.